Jokipojat on ollut parina viime kautena aika kovassa vireessä pudotuspeleissä. Runkosarjassa on tullut joku sijoitus ja sitä on parannettu sitten pudotuspeleissä. Mikä on ollut joukkueen salaisuus? Niin, kyllähän tietysti tämmöisessä järjestelmässä tarkoitus on parhaimmillaan olla keväällä ja me ollaan pari kertaa siinä onnistuttu ja kyllä se tietysti se kova työ ympäri vuoden niin on ollut se, mistä ollaan sitten saatu nauttia keväällä playoff-tunteista ja jonkin verran onnistumisesta. No, onko Jokipojat asettanut jo jonkinlaista tavoitetta tulevalle kaudelle runkosarjasijoituksen suhteen esimerkiksi tässä vaiheessa? No ei tässä vielä ole sen tarkemmin, että tässä ei ole paljon harjoituspelejäkään vielä pelattu ja siinä mielessä lähdettiin takamatkalta, että aika hankalat taloustalkoot on ollut tuolla seurassa ja pelkästään jo harjoituspelien saaminen riittämän määrään niin oli tuossa kesällä haaste ja yritetään päivittää sitä työtä, minkä Pikekin mainitsi, niin päivittäistä työtä pitäisi sillä tavalla korkealla tasolla, että päästäisiin nauttimaan niistä pisteistä heti sarjan käynnistyttyä. Että tavoitteena on selkeästi parempi alku kuin kahtena edellisenä vuotena. No mites kapteeni Jarkko Immonen, teillä on Jokipojilla nyt tullut vahvistuksia Kanadan suunnalta maalivahtia, siellä on latvialaisia puolustajia, on siellä vielä suomalaisiakin puolustajia. Millä kielellä Jokipoikien alakerta kommunikoi? Ja, emme ei tiedä, kun emme ymmärrä ihan hirveästi mitä sillä puhuttaa, mutta kovasti kun huuttaa, niin aina jotakin tapahtuu. Kyllähän se kieltämättä niin sieltä sun täältä niin tuommoista mukavaa puheensorinaa kuuluu, mutta kyllä nyt suunnilleen yhteinen kieli on löytynyt. Joku vielä englantia vähän osaa. Ja miten sinä kokisit sitten tämän kapteenin roolin? Taitaa 11 kausi lähteä sinulle Mestiksessä nyt liikkeelle pelaajana ja kapteenina mennyt muutama kausi. Niin minkälainen johtaja olet joukkueen sisällä? No en nyt varmaan ihan mikään suupaltti ole, että yritän sitten tuolla tämmöisellä periksi antamattomuudella tuolla kentällä näyttää sitä enemmän sitä mallia kuin välttämättä tuolla hirveästi kopin puolella, että siellä on sitten mulla ihan tukena hyviä äijää siellä enemmän.